Wilman väärä valinta. Eikö UP ole enää entisensä? No ei, ainakin jos uskoo internetin keskustelupalstoja. Mutta totuus selviää tämän viikon UP Plussassa, jonka aiheena on kevään juunipaljastukset. Hyvää ja kaunista. Hyvää ja kaunista. Pyh! Palautetta syyskauden päätösjaksosta. Täytyy sanoa, että oli UP-historia huonoin jakso. Toivottavasti oli jotakin pahaa unta. En ymmärrä, miksi kaikki sarjat pitää muuttaa ja pilata. Hei, ei tästä nyt näin dramaattista tarvitsi tehdä. Me ollaan unohdettu meidän unia. No, mua ei tarvi holhota! Mä oon aikuinen mies! Lounaskattaus tässä ravintolassa. Täällä kaikki on luomua. On. Auta mua! Lupa, että et tee mitään tyhmää. Joo. Ei tuoksu pulla enää haavistoillakaan. Onko se ihme, kun täällä on mammaa, on sen poikaa ja tytärtä, on lapsenlapsia, on lapsenlapsenlapsia. Kaikenmoista hiihtäjää täälläkin on. Meinattiin muuten jäädä ilman päivällistä. Onneksi Jani pelasti tilanteen. Ole hyvä ja sahaa itse, jos taas on joku ongelma. Mua ei paljon kiinnosta. No, ei tää asia koske pelkästään sua. Ajattelen mua ja Väinääkin. Mitä sä voit valehdella näin isossa asiassa? No olisit ottanut etukäteen sen selvää aikatauluista. Kiitos neuvosta. Miten ihmeessä me pärjättiin täällä ennen kuin sä tänne tulit? Säkään et ole huomannut mitään erityistä. En. Ja tää kaikki on tapahtunut aivan meidän silmien alla. Silloin kun sä olit raskaana, niin tunsitko sä sen jotenkin jo ennen kuin sä sait tietää siitä? En mä muista, en kai. Yllättävä hiusluku. Suihkusta ei tullut kuin liru vettä. Jaa, no on ne kylppärin putket. Ilmeisesti jäätyneet viime yön aikana. Nää on näitä puutaloasujan riemuja. Niin sitä vaan, että nyt kun tänne Virtauksen lukioon tulee muiltakin paikkakunnilta kaikkea muuta porukkaa ja sitten niiden kanssa tulee kaikkea sutinaa ja hämminkiä, niin sitten mitäs meidän vanhat oppilaat, niin jääkö meille enää mitään tekemistä? Oli kyllä todella vaikeeta madella se paskia se edessä, mutta täydestä meni. Teillä on luullut, että mä olen sen nöyrin palvelija. Musta on ihan ihmeellistä, miten tämmönen pieni valmis ihminen vaan tulee maailmaan. Ja miten pienestä se saa alkunsa. Ihme vihjailua. Mitä sun pinnas ei palannut? No mä koitin jättää sen jutut vaan omaa arvoonsa. Sille kyllä pitää tehdä jotain. Me ollaan molemmat niin kiireisiä, niin mennään ihan suoraan asiaan. Mun mielestä kiertoa olisi parasta aloittaa Tukholmassa. Joo, on se vähän tylsää, mutta se on kuitenkin naapurimaa. Mä oon myös kuullut, että tässä huoneessa on hyvä karva. Täällä on kulma vähän enemmänkin näitä kissoja pyörinyt. Vitsi, näytät kyllä ihan erilaiselta. Tai silleen, no iteltäs, mutta en mä osaa sanoa. Se joutui tulemaan kuitenkin Emmin takia kaapista. Mä ilmoitan, jos mä kuulen jotain. Tomi Karhu ja Otso Karhu elivät pitkään onnellisina omassa karhun pesässänsä, kunnes kuvioihin astui Krista, Mirja. Jaana. Pekunia. Ei kiitti. No ees muna. Minä en syö mitään milloin pakarat. Ettei vaan ois vedättänyt. Ei vedättänyt. Se ei todellakaan ollut tässä todellisuudessa enää. Niin mites sit kun aiemmilla kausilla on ollut kaikkea siistejä julkisvieraita? Et niinkö Michael Mondrovich? Sitten Keki, Halo Helsingistä se yksi muija ja Apulanta. Niin onko kaikki hyvät nyt jo käytetty, ettei ole enää ketään jäljellä? Moi. Toi tyyppi tossa! Tää! Tota ihanaa parivaljakkoa ei ole mitkään vastoinkäymiset vielä pystyneet erottamaan. Ei edes tämä. Siis apua, nyt mä sain sen lapsen, mutta se on kauhea, kun se on kamala iso. Miksi sä estänyt Marikaa? Mitä?
Mutsi on täällä. Se tietää varmaan kaiken. Kato. Kyllähän teille nyt yhteinen sävel tässä löytyy. Kaksi luovaa ihmistä. No nyt se seisoo siellä hernen nenässä. Kuka ei tiedä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Anteeksi. Toi ei tarkoita yhtään mitään! Siis luulis, että tällaisen firman pyörittäminen olisi suht helppoa, mutta whoop-di-doo. Jos Tero pitää patentin Sunerilla, niin kukaan ei saa yhtään mitään. Syötäs ja juotas ja sitä rataa. Taitaa olla tilitystä luvassa. Terve! Voi olla, että tämä kevätkausi ei nyt sitten niin pahalta näytäkään. Ihan sama mikä aihe, kun tän läpän eka vaihe on, että kaikki bailaa, kun meikä vaan freestylaa. Mä heitän tätä päästä, puhutaan vaikka jäästä. Jos sä jäädy, niin en mä sua sulomaan päästä.